No niin siitä nousi. No niin, se oli ihan jees. Tuu se mun harteille. No anna nyt vittu. Tää on mun paras. Ota mä haluan kuvaa tänne. Se vidää. Täällä vittu ei enää tunne. Johtajat tässä. Auttakaa niitä. Nyt on hyvä lätsäkin. Ei. Vittu se on tuossa. Jännitä. Ei kun tässä on ihan hyvä. Auttakaa niitä. Tässä on hyvä. Kaso! Ei, jäljitä! Kassa! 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 Radi, tuu ottaa kuva! Koko ajan. Mä otan videokuvaa. Kuka kikata nousee? Kuka kikata? Mikä fiilis? Kuvaaja. Mikä pitää? No Vili! Onko nää jengi päällä? Uninen! Ei! Vittu! Kyllä tässä kertoo. Kysy muuten, mikä toi piippu? Onks siinä mitään virkaa? Ei sillä vissiin nykyään. Rutale! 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 Onks kamera valmii? Ykkönen valmii. Haluatko liikkää yhteiskuvaa? Ykkönen valmii, kakkonen No valmii. niin. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Onks kellään juotava? Tarvii kuvaa juo. Siis, Niin. mikä fiilis? Nyt on ihan älyttömän hyvä fiilis. Meitä on osallistujia paljon täällä enemmän kuin viime vuonna. Hirveän hyvä fiilis. Kattokaa taivasta, hirveä on meno. Nyt me painetaan tästä märkää ja kaikkea on märkää. Mitäs tää assistentti, mitä sanot? No ei mitään, me lähdettiin viime vuodesta oppineena. Sanotaan näin, että vähän korottaa niinku tunnelmaa täällä. Ollaan saatu porukkaa paljon enemmän tänä vuonna. Märkää! Ja sitten en tiedä, tässä lupas tää herra PJ lupas vähän ensi vuodelle, että saatetaan iso tänne lavalle. Minkälaista nyt on luvassa huomenna? No ensi vuonna voi olla, että lyödään Energyn koppia vähän tohon ja että sponsoreita on enemmän. Et meitä oli edellisen vuonna niin vähän, että mutta nyt kasvaa koko ajan tää tapahtuma. Et tästä voi tulla isompi kuin Summer Rapist. Totta kai riippuu kelistä paljon ja Anteeksi tässä välissä. sanotaan näin, että jos 10 vuotta mennään eteenpäin, niin mä sanon, että tästä tulee niinku koko jengin talvipilkinä, että tää saa pitää hauskaa. Niin ois sit kalaa tullut mulle. Siitä me ei puhuta yhtään mitään. Mutta siis jengi kasvaa koko ajan tarttuessa ja nuoria tulee lisää ja sillä että ja sitten no niin mennyt. Niin ja siihen halutaan päästä siihen yritykseen, että täällä olisi 1200 kävijää jossain vuonna. Ja siihen yritetään, että Häkkänen on mun hyvä assistentti ja painetaan maljaa siihen. Mut yritetään päästä siihen ensi vuonna, että täällä on sponsoreita, on tuolla vähän Red Bull koppia ja on tuolla vähän Energyn soitinta ja yritetään vaan päästä siihen, että tästä tulee parempi tapahtuma kuin Summer Rapist! Rakennus on käynnissä! Se on ihan varma vittu. Pullo kiertää alhaalta. Pääseekö selkää vielä? Pullo kiertää alhaalta ylöspäin vittu. Älä vittu! Äkki! Yks tähän mun viereen, niin saa lisäkerrosta. Ja pullo kiertää vittu. Ota nyt joku vaan. Yks tähän viereen!
tee nyt, niin saa lisäkerran. Mä otan monta kuvaa. Paljon siellä on päällä. Ja paljon siellä on niin pullo nyt tänne. Ai mene, ales vittu. Ja sit mennään! Pullo ales vittu. Vielä, ei tunnu mitään. Huutakaa jotain. Oho! Hei! Lavia! Katso mikä faceplantti mä pelin. Toisen lonkero! Onks tää sun? Roni! Vittu! Roni! Oliko sun viinakuva? Vaikka en päässyt pystyynkö? Hyvä Toni. Mikä tunnelma? Käsi iso. Laskee yhdellä kädellä. Hei, noin rauhoitu, venä. On mun täytyy venyttää. Missä on raketti on vittu? On munat sieltä piilossa. Tää on munat kuva. Avanto! Kokeile nyt avanto! Missä on raketti on? Muualla miehet vittu. Missä on raketti on? Se on kyllä sopiva koko kuppi Jesselle. No niin, mennään! Mennään! Mennään saunoon. Vittu kun ei kohta! Käne! Avantoon! Vittu, jos Jessekin vetää, niin mäkin vedän. Puolimme se kaikki. Jesse! Jesse! Me auttaa toista Jesse! Kaveri avantoon!